Täällä aidosti panostetaan siihen, että jokaiselle löytyy se itselle sopiva valmentaja. Palvelu on tosi niin kuin perusteellinen, voisi sanoa jopa perinpohjainen, monipuolinen, yksilöllinen. Inka osaa olla vaativa, mutta kyllä meillä sit vastapainoksi on ihan hauskaakin treeneissä, että on, vaikka välillä kiroillaan, niin kyllä sitten myöskin nauretaan, että se on kyllä. Kyllä tämä on mulle ollut kyllä iso juttu, tämä kuntokompassi jeesi. Aloitettiin tosiaan siitä, että ehkä Roosan kanssa, että ehkä joskus pääsis niin kuin korikseen takaisin, niin se, että mä oon päässyt näin nopeasti ja sitten vielä tuntuu, että on sitä niin kuin kehittymistäkin vielä luvassa ja tässä ei niin kuin nälkä kasvaa syödessä, niin se on ollut kauhean kiva. Kyllä tämä on niin kuin ylittänyt muodotukset tämä aika yhdessä kuntokompassin kanssa. Katsotaan, miten ensin menee linjavahti, että mä teen sen liikkeen oikein. Ja sitten jos sitä pitää korjata, niin se korjataan. Ja sitä kautta tulee se niin kuin onnistumisen kokemus. Että mua ei niin kuin heti lytätä, että no etkö sinä tunari nyt osaa tätä liikettä tai etkö sinä nyt tajunnut, mitä pitää tehdä, vaan harjoitella niin kauan, kunnes se onnistuu. No nyt vuoden jälkeen niin kunto on parantunut tietysti tosi paljon, se lähti parantumaan tosi nopeasti siinä. Ja mä en ole koskaan ollut mikään varsinainen sali-ihminen ja olen itse asiassa vähän niin kuin inhonnutkin aiemmin salilla käyntiä, mutta Heidin kanssa treenaaminen on saanut mut sellaiseksi, että mä tosiaan treenaan kotona näitä harjoituksia ja teen itse asiassa tosi säännöllisesti. Eli tämä on niin kuin muuttanut mun koko tavan liikkua myöskin. Eli treenin jälkeen minulla on aina hyvä olo. Vaikka olisin ollut ehkä vähän väsynyt kun tulen, sitten kun lähden olen ihan eri ihminen, ihan niin kuin uusi ihminen. Minulla on tosi hyvä ohjaaja, Kati, ja olen oppinut tosi paljon. Semmoista liikuntaa, jonka en ole tuntenut aiemmin. Siellä työt on helpottunut, että kun on paljon siirtoja, nostoja, toistoja, paljon askelia joka päivä, niin se on huomattavasti helpompaa se etenkin se mun työarki, mutta sitten myös huomaa ihan vapaalla, että on helpompi liikkua, hallitsee omaa kroppaa paljon paremmin ja sitten se, mikä ehkä on varmaan se suurin, varmasti monillekin ihmisille, mitä ei tule ajatelleeksi, niin se henkinen puoli, miten paljon se antaa siihen, että jaksat paremmin ja oot paremmalla tuulella ja sulla on joku semmoinen tavoite, että vaikka sitten että meet sinne salille, niin siinä on ihan valtava muutos tullut itsellä. Mä oon niin kiitollinen kuin Aino sekä kuntokompassi on ymmärtänyt mua. Se antanut mulle hyvä ohje, erityisesti, että ei ole niin tärkeää, että yritetään nostaa tosi kova paino tai tosi nopeita, tekee hitaasti, mutta selvästi ja kyllä se ero tuntuu. Turha, se on tuhlata rahaa, jos ei kukaan sano sulle, miten pitää toimia. Ja tämä ei onnistu, jos siinä ei ole paikalla fysioterapeutin kanssa. Jos joku ihmiset tuntuu, että ei ole energiaa, sitten tarvitsee mennä kuntosalille, missä on koulutettu fysioterapeuta ja hieno laite ja kaikki nauttaa siisti ja luksus, koska se nostaa sun energiaa. No ensisijaisesti mä suosittelisin tätä nuoremmalle Alpolle, että olisi pitänyt aloittaa paljon aikaisemmin, mutta ihan kaikille, ketkä on omasta terveydestä ja liikkumisesta kiinnostunut ja haluaa terveellisempää elämää ja kivutonta elämää, niin kyllä suosittelen ehdottomasti kaikille. Aimo oli sen verran mielissään noista mun omista muutoksista ja kehityksestä, että hän aloittaa nyt itse asiassa tänään täällä sitten henkilökohtaisessa valmennuksessa. No parasta on varmaan nämä ihmiset täällä, että vaikka täällä välillä irvistetään vähän, kun tehdään niitä viimeisiä tiukkoja sarjoja, niin silti kaikki hymyilee sen jälkeen ja sitä ennen. Että hyvä meininki ja hyvä ilmapiiri täällä. Sanoisin, että tästä on mulla ollut erityistä hyötyä, koska mä en ole mikään kuntosali-ihminen. Ja ehkä sekin vielä, että mä etenkin alussa ajattelin, että mä ehkä teen itselleni jotain hallaa, että jos mä menen omin päin riuhtumaan jonnekin. Ja just varsinkin, että jos on jotain kehossa, mitä pitää ensin korjata, niin mun mielestä
siinä mielessä niin kuin tosi hyvä sellaiselle, joka ehkä on toipulas jostain syystä, koska mun mielestä siinä ainakin se ammattitaidon näkee. Olen tykännyt siitä, että Kuntokompassi on valinnut mulle tosi hyvän ohjaajan, koska mä reagoin tosi huonosti sellaiseen käskyttämiseen ja sellaiseen, niin kuin, mulla tuli siitä mieleen joku koulun liikuntatunti. Musta on kauhean kiva, että voi naureskella ja valmentaja on sellainen kannustava ja sellainen iloinen. Ja musta tuntuu, että kaikki täällä ne muutkin valmentajat on vähän samantyyppisiä. Just sellainen, että synkkaa hyvin sen valmentajan kanssa, tänne on tosi kiva tulla. Ja mun